Route 110. Se fahittaa. Hoho. Tylsä tyyppi. Birch! Mitäs koivu täällä tekee? Oi, kodpyry! Imagine there's no heaven. Joo. And where might my mate be? Maybe. Hehe. Oh, I see. You two are running separately. Well, that's fine. Oh, yes. I heard that your Pokénav had the match call system installed. Joo, joo. Kodpyry! Please! Pidä yksi silmä ulkona minun meini puolesta. Kaivo! Minä oli parempi saada menossa. Meri sinä uudelleen, Kodpyry! Get it? Toi oli vähän niinku pronunciaatio vitsi, koska se niinku se on niinku sea. Sea on niinku meriä. Niinku lausutaan sama. Never mind. Jaha. Double battle. Entä jos mä en halua double battlea? Sitten on kusinen juttu. Mä haluun nyt power levuttaa taavia, joten anteeks vaan putte. Pim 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 pim. Pokefan Isabel. Plusle. Terve. Taavi. Confusion. Ja sinne meni, ei mennytkään. Thunder Wave. Perkele. Paralyse on varmaan niinku persein statusprobleema, mitä tässä pelissä on. Niinku, joo, mua varmaan vituttaisi enemmän, jos mun Pokemon olisi niinku asleep tai frozen. Mut ku niit sentään tapahtuu aika harvoin. Paralyseesti joutuu kärsimään koko pelin ajan melkein. Se on perseestä. Oikeesti. Mut never mind. Saatiin plusle alas, saadaan minunkin alas. Taavi on jo level 19. Pian Taavi on iso ja vahva ala. Ei ole alakasan. Ei se voi kehittyä. Hän voi vaihtaa. No, mut kasvaa isoksi ja vahvaksi Kadabraksi. Vielä vahvemmaksi kuin mitä se on nyt. Ei se kyllä varmaan hirveästi isommaksi kasvaa enää, mutta vahvemmaksi voi aina kasvaa. Wasn't close to what I could do to show off my... Nyt jotkut vanhat naisetkin yrittää tunkea numeroitaan 10-vuotiaalle. Siis oikeesti, tää peli. Haloo. On hirveetä. Hirveetä. Pokefan Kaleb. Toi kuulostaa ihan joltain turkkilaiselta nimeltä. Karvakäsi kebabmies. Kaleb. Confusion. No niin. Ei, onks jokaisella näistä Auronberry? Come on. Oikeesti. Ei jaksa. No niin. No niin. Alkaahan näyttelijöitä niitä sitten näitä tegetleitämme. Ja Taavi sai melkein levelin, mutta ei ihan. Seuraavaksi plusle. Come on, please. Crit, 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 crit. Come on, crit, please. Ei. Ei muuta kuin uusiksi. Come on. Mee tosta nyt. Yes! Oh, thank God. Taavi, level 20. Hell yeah.
Pokefan Kaleva. Ja toi tyyppi on seuraava. Kiitos. Arma Lady Daisy. Shroomy Show God No. Älä poisona mua. Äläkä paralysoa mua. Please. Pretty please. Taavi siemennettiin. Oh god, the immature jokes. Sinne meni Shroomish. Taavi saa expaa. Nyt sieltä tulee Roselia. No problemo. Ai niin joo, se siemennys tehoo vieläkin. Bulbasaur, siemen syöksy. It's super effective. Sinne meni Roselia. Arma Lady Daisy. Sieltä tulee kaksoset. Amy and Liv. Ei, Blueslaya minun ja ei. Olen eri mieltä. Olen niin helvetin eri mieltä. Double team. No ihan saattaa varmaan tappaa Kalerun sähköiskuillansa. Ellei käytä double teamia. Näin ikään. No okei, sieltä tuli Groblin. Nyt kun Kalervon attack pieneni, niin se niinku on täysin hyödytön. Ei se pysty enää tekemään minkäänlaista damagea. Ja nyt mulla on taas yksi syy lisää kato spämmätä double teamia. Kukaan ei voi sanoa, että on huono strategia. Psybeam! Oh god, yes! Halleluja! Nyt lähtee minun niluja alas. Ei Confusion, vaan Psybeam. Ja Quick Attack. Nyt tippuu. Foamin on feinten. Taavi sai expaa. Kalervo sai expaa. Ja Twins Amy and Liv is going down. Jaha. Miksi mä joudun ottamaan kaikkien ihmisten puhelinnumeroita? Anteeksi, nyt juon vettä. Skiti! Taavi! Confusion! Ja sinne meni! Se vielä krittaskin. Player defeated, Miguel. Sit tuli jaha. Terve. Jaha. Montako magikarpia sulla on? Ja 3. Ei herra jumala, no 5 levusia. Tai okei, todennäköisesti seuraavan 10 levuna ja sit viime on 15 levuna, mut silti ei näistä saa paskankaan vertaiseksi vaan. 21 huimaa! Mitä se on tentakuuleikin? Wow! Mikä levuna 10? Noniin. Ei tostakaan kyllä paljon ekspaa saa. Niin? No okei, 225 on itse asiassa huomattavasti enemmän. Ja viimeinen on Makika, 15 levunenko? Arvasin oikein. Ja silti siitä saa varmaan vähemmän expaa kuin tuossa äskeisestä tentakuulista. Koska magikarpit on täysin arvottomia. Joo, 63. Huuu!
itsessään. Jaha. Fu. Toi on niinku fuck you. Ja se on niitten nauru. Tosi kiva. Wow, how do you get into a space that small? Aika helppoa. Mä oon niinku 10-vuotias lapsi. Sä oot tommonen satan raavas mies. Sua mä ihmettelisin. It's super effective. Taavi sai melkein leveli, mut ei ihan. The kid can rock. Kyllä. Do you like? Pitäisikö toi nyt ottaa jotenkin seksuaalisesti? Niinku oikeesti. Jaha, ja paidaton kitaristi sitä vastapäätä. Tää pitäis ehkä ottaa seksuaalisesti. Game Freak? Mitä te vihjaatte? Ei, Walter B.S. mennyt yhdestä. Ja lavatti. No, mutta ei se mitään, koska Taavi sai leveliä.